taseen. Kärri koko tiimi MLG, mut sii älä tuu häiritsee. Pelaa läpi yön päivällä, valo häikäsee. Mut yöllinen pimeä se haittaa, mihin mä pistän suuntaan hain taas. Palataan sun pelimaa ilmaa, pihal pimeet on ready tähän iltaan. Aamut nukun ja päivät syön, oikeat työt taas laiminlyöntää. Alkaa menee kun duunista, yövuorolainen pelaajan luukissa. Tupekonista pokalit kainaloon, univeloissa aina on. Loistava pelaamista, chillii, relamista, kelamista, meikä pistä hengen sulta riistään. Nestoi kolmelta aamu yöstä, palveilol käy päivätyöstä. Nukku Matti, hei myönnä lainaa, 3KK maksuaikaa. Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3, eli ei mitään. Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3, eli ei mitään. Kyllä nyt vielä pelata pitää. Se ihmisyyden mut katkuu kahvi oikaisee. Kodin katta kaupan katta koneelle, toistaan tuttua kuviota päivälle monelle. Oon valmiina valppana valvomaan, eikö feini kittaus ala kalvamaan. Valvomaan pelejä palaan, paremman puoliskon pikana halaan. Pokkarin ketjien väliä ravan, tää heti on voikkarin vetä sen napan. Dark life ei olin edes ketään, vätykset ei edes valvo enää. Naitti naaka fightit, eikä se tuu muuttuu vaikka you don't like it. Mestol kolmelta aamu yöstä, palveil olo käy päivä työstä. Nukku Matti, hei myönnään laina ja 3KK maksuaikaa. Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3, eli ei mitään. Kyllä nyt vielä pelata pitää, kello on 3, eli ei mitään. Muistelen pahalla näkynä kamalla. Mutsikin sanoi, loppuko tavara? Kaksi tiniä hävittä samalla, bro. Nyt filmataan enemmän kuin koskaan. Toisaalta tasoa ja jota nostaa roskaa. Tuotetaan moskaa, pudotetaan aivan liian korkealle. Taas kurotetaan. Ja jos ei kiinnosta enää, otetaan jalat alle. Niin tulee tapahtumaan lakon hiusrajalle. Omilla lomilla, loikoilin kovilla. Malediveil bungalovi stiili ihan nollilla. Siksi paineitaan nyt sitä sisältöä. Rahan ahneet ajatukset itä pipon sisällä. Stö, nyt kuunnellaan niin teidän sairaat ideoita. Tehdään sitten vaikka vittu slime-videoita. Eihän tällä voi ees kirolla satana, demoni tai se riivas. Tällä 10 minsaa videot saatava näin alas vajonuva sapna. Massi mennyt niin, et tekee pahaa kertoa. Koko setti maksoi melkein 200 euroa. Nyt meillä on oma kämppä, kerrankin katto päälläni. Jos omistaja tietäis, niin lennettäis ulos täältäkin. Pekka ja Pätkä vuon 2018. Saaman pittu sii, muttei yhtään hauskoi. Koko kanava trainattu cringe-haaste, joten tilaa meidät ja koit, et voit. Yeah. Elämä on level, mutta en yritä leveli. Kenen voi pala päret, kun audio tykitä meillä. Jalat maas, silti jotkut jaksaa vihata. Tää on te herran, siinä mielestä paska ja lihava. Kato sit meit, me ollaan sick mate. Tää tohun akruva jopa kuningas lit meit. Droppaako mikseri, no mikseri, se on niin lit meit. Lupaan nää bassolin ja te ei oo litteet. Me oikeesin töihin, haukut tätä turhaks. Ja pyydän sua astu mun toimistokodin nurkassa. On ura uurtaja, musta tulee suurtaja. Elimistöllä
yksi sana. Se on hyvä muistaa, se on yksi ja sama, siitä en aio luistaa. Ehdotti teatterin kouluun, tää poika lähti Itämaan seudun. Sit on korkeel, pudota riimein pilvipalvelus. Tilajille halu sano kiitti kaikesta, mut on perus. Jäpä ja oot silti laikannu. Biisissä on vähemmän baareen kuin kitkaatis. Ihan sama mieli pitet hittää ees taas siksakin. Ömyhän kyhäili vekkaa sillä miksasi. Et saa sun pihalas keksillä mitalia. Ei oo mua pakko väkisin seuraa. On iso pikki lihassa läsi neulaa. En ehkä tee sitä mistä tykkään. Siksi joku lyttää. Yks sana, se on hyvä muistaa. Video tarkka sanen, jota en aio kuiskaa. Yks sana, se on hyvä muistaa. Se on yksi ja sama, siitä en aio luistaa.